tosiaankin nyt sitten ovat matkalla Rovaniemelle. Niin. Ja tosiaan päivä on ollut pitkä, ovat ajaneet tänään Helsingistä asti ja tosiaan ovat hieman väsyneitä, mutta määränpää siintää jo tässä ihan lähellä. Eli matka jatkuu vielä tästä hetken verran. Arktista turneita ja matkan määränpää oli Helsinki toisessa päässä ja Rovaniemi toisessa päässä. Ja totta kai me oululaiset innostuimme. Ja on jo kaksella.